Kun tulin Suomeen vuosi sitten, minulla ei ollut työtä, minulla ei ollut ystäviä, minulla ei ollut selkeätä arkea. Monet päivät olivat hiljaisia ja raskaita. Usein en aamulla tiennyt, miksi nousisin ylös. Tässä tarinassa kerron, miten elämäni Tampereella muuttui hitaasti. Kuuntele tarkoituksella hyvin yksinkertaista suomea. Vaikeat sanat selitetään välillä selkeästi. Näin voit kuunnella rauhassa ja oppia. Ensimmäinen luku on menneisyydessä. Harjoittelet siinä Suomen imperfektiä. Myöhemmin puhun nykyisestä elämästäni. Puhun työstä. Puhun vapaa-ajasta. Puhun rutiineista. Puhun siitä, miten yksinkertainen rytmi auttaa tuntemaan olonsa kotoisaksi uudessa maassa. Kun tulin Suomeen, kaikki oli uutta. Olin asunut Tampereella vasta muutaman päivän. Kaupunki oli suuri ja meluisa. Talot olivat korkeita. Kadut olivat täynnä. En tuntenut ketään. Minulla ei ollut ystäviä. Minulla ei ollut työtä. Minulla ei ollut selkeää suunnitelmaa päivälle. Joka aamu nousin ylös enkä tiennyt mitä tekisin. Joskus jäin pitkäksi aikaa sänkyyn. Kuuntelin ulkoa tulevia ääniä. Autot ajoivat ohi. Ihmiset menivät töihin. Tunsin, etten kuulu joukkoon. Ensimmäisinä viikkoina lähdin asunnosta vain harvoin. Pelkäsin tehdä virheitä. Pelkäsin, etten ymmärrä kieltä. Supermarketissa en ymmärtänyt monia sanoja. Yksinkertaisetkin asiat veivät kauan. Se väsytti minua. Se teki minut epävarmaksi. Päivät olivat usein hiljaisia. Puhuin vähän. Kuuntelin paljon. Iltaisin tunsin oloni tyhjäksi. Mietin usein, oliko päätökseni oikea. Ajattelin entistä elämääni. Ajattelin perhettäni. Ajattelin ystäviäni. Kaikki oli kaukana. Aika kului hitaasti. Yksi päivä tuntui 2. Minulla ei ollut rytmiä. Menin myöhään nukkumaan. Nousin myöhään ylös. Joskus en syönyt mitään lämmintä. Joskus söin liikaa. Liikuin vähän. Kehoni oli väsynyt. Pääni oli täynnä. Tiesin, että jotain oli muutettava, mutta en tiennyt miten. Yritin asettaa pieniä tavoitteita. Eräänä päivänä lähdin kävelylle. Kävelin naapurustossani. Näin kahviloita. Näin puistoja. Näin ihmisiä, jotka nauroivat. Se teki minut surulliseksi, mutta myös uteliaaksi. Aloin käydä ulkona joka päivä vähän aikaa. Joskus vain 10 minuuttia, joskus 20. Kuulin suomea kadulla. Ymmärsin yksittäisiä sanoja. Sanaa työ, sanaa aika, sanaa aamu. Aloin pitää näistä sanoista. Kirjoitin ne ylös. Kotona luin ne uudelleen. Aloin lukea helppoa kirjaa suomeksi. Alussa en ymmärtänyt melkein mitään. Se turhautti minua. Silti jatkoin lukemista. Joka päivä muutaman sivun. Joskus luin saman lauseen 5 kertaa. Vähitellen se parani. Ymmärsin enemmän. Iloitsin pienistä onnistumisista. Kerran ymmärsin kokonaisen kappaleen. Se tuntui hyvältä. Aloin tehdä kiinteät ajat. Aamuisin nousin samaan aikaan. Söin aamiaisen rauhassa. Join kahvia. Katsoin ikkunasta ulos. Sen jälkeen lähdin ulos. En pitkäksi aikaa, mutta säännöllisesti. Säännöllisyys auttoi minua. Se antoi tukea. Etsin työtä. Kirjoitin hakemuksia. Monet jäivät ilman vastausta. Jotkut olivat kieltoja. Se sattui. Mutta jatkoin. Sanoin itselleni, että kärsivällisyys on tärkeää. Opin, etten täytä päiviäni liikaa. 1 tavoite päivässä riitti. Joskus tavoite oli vain kävely. Tai 1 luku kirjasta. Tai keskustelu kaupassa. Vähitellen tunsin oloni varmemmaksi. Kaupunki tuli tutummaksi. Tiesin, mistä ostan leipää. Tiesin, mitkä kadut olivat rauhallisia. Tiesin, missä viihdyin. Yksinäisyys ei kadonnut heti. Mutta se hiljeni. Ymmärsin, että uusi elämä tarvitsee aikaa. Että rutiini ei ole tylsä. Se on välttämätön. Ensimmäisten kuukausien lopussa en vielä tiennyt, miltä elämäni näyttää. Mutta tiesin yhden asian. Tarvitsin toimivan arjen.
Ilman sitä en voi rakentaa elämääni Suomessa. Nyt kerron jotain tärkeää. Vuoden Suomessa olon jälkeen minulla on vihdoin oikea arki. Alussa minulla ei ollut rytmiä. Minulla ei ollut suunnitelmaa. Päivät olivat tyhjiä. Tänään on toisin. Minulla on vakaita tapoja. Minulla on rauhaa. Minulla on rakenne. Se ei ollut helppoa. Se vei aikaa. Se vaati kärsivällisyyttä. Mutta se oli minulle hyvin tärkeää. Arki antaa turvaa. Arki antaa tukea. Se tekee elämästä helpompaa. Nyt kerron, miltä tyypillinen vapaapäiväni näyttää. Sen jälkeen kerron, miltä tyypillinen viikkoni näyttää. Näin voit nähdä, miten elämäni on muuttunut. Vapaana päivänä herään rauhassa. En kuule herätyskelloa. Jään vielä hetkeksi sänkyyn, en ajattele mitään. Sitten nousen ylös, menen kylpyhuoneeseen. Pesen hampaat, pesen kasvot. Sen jälkeen menen keittiöön. Teen itselleni aamiaisen, se on yksinkertainen. Mutta se on hyvä. Istun pöydän ääreen, syön hitaasti, juon kahvia, katson ulos ikkunasta. Kaupunki liikkuu. Ihmiset menevät töihin. Polkupyörät kulkevat ohi. Tunnen oloni rauhalliseksi. Aamiaisen jälkeen luen sanomalehteä. Luen sen suomeksi. En ymmärrä kaikkea, mutta se on ok. Merkitsen uudet sanat. Opin joka päivä vähän. Jos sää on hyvä, laitan juoksukengät jalkaan. Menen ulos. Menen lenkille. Juoksen puiston läpi. Ilma on raikas. Hengitykseni on rauhallinen. Pääni tyhjenee. En juokse kovaa. Juoksen säännöllisesti. Se tekee minulle hyvää. Jos sää on huono, en jää kotiin. Silloin menen liikuntakeskukseen. Siellä pelaan tennistä. Pelaan työtoverin kanssa. Puhumme suomea. Teemme virheitä. Se on normaalia. Nauramme paljon. Liikunnan jälkeen olen väsynyt. Mutta olen tyytyväinen. Sen jälkeen minulla on nälkä. Menen lempikahvilaani. Käyn siellä usein. Tilaan aina saman ruuan. Henkilökunta tuntee minut. He tervehtivät minua ystävällisesti. Kahvila on minulle erityinen paikka. Se oli yksi ensimmäisistä paikoista, jossa tunsin oloni mukavaksi. Ensimmäisellä käynnilläni näin siellä yhden työntekijän. Hän hymyili. Olin hermostunut. Ihastuin pienen vähän. Se on minun pieni salaisuuteni. Lounaan jälkeen menen joko kotiin tai tapaan ystäviä. Jos menen kotiin, luen kirjaa suomeksi. Luen joka päivä, vaikka vain muutaman sivun. Aloitin sen hyvin aikaisin. Lukeminen auttaa minua paljon. Se auttaa minua oppimaan. Kun tapaan ystäviä, teemme yksinkertaisia asioita. Menemme elokuviin, kävelemme, istumme puistossa. Joskus juomme jotain yhdessä. Joskus menemme keilaamaan. Keilaaminen on minusta erityisen hauskaa. Se on rentoa. Ei tarvitse puhua täydellisesti. Illalla menen kotiin. Teen kaiken rauhassa. Istun alas. Meditoin muutaman minuutin. Hengitän hitaasti. Sen jälkeen menen nukkumaan. Tämä vapaapäivä on yksinkertainen. Juuri siksi se on hyvä. Nyt kerron, miltä viikkoni tänään näyttää. Tämä on minulle erityistä. Vuosi sitten minulla ei ollut oikeaa viikkoa. Päivät olivat tyhjiä. Niillä ei ollut muotoa. Nyt on toisin. Jokaisella päivällä on tehtävä. Jokaisella päivällä on paikkansa. Ja se antaa minulle turvaa. Minun ei enää tarvitse joka aamu miettiä, mitä teen. Tiedän, mitä tulee. Se vähentää painetta. Vakaalla viikolla on minulle iso merkitys. Se auttaa minua pysymään rauhallisena. Se auttaa minua keskittymään. Se auttaa minua tuntemaan oloni kotoisaksi täällä. Nyt käyn viikon läpi päivä päivältä ja kerron, miten arkeni toimii. Maanantai alkaa aikaisin. Herätyskello soi. Nousen ylös. En jää makaamaan. Olen oppinut sen. Menen kylpyhuoneeseen. Laitan itseni valmiiksi. Sen jälkeen syön aamiaisen. Se on yksinkertainen. Se on hyvä. Sitten lähden töihin. Työskentelen nyt pienessä toimistossa Tampereella.
Minulla ei ole suurta työtä, mutta minulla on vakituinen työ. Se on minulle tärkeää. Työskentelen yrityksen asiakaspalvelussa, vastaan sähköposteihin, soitan puheluita, autan ihmisiä yksinkertaisissa ongelmissa. Alussa pelkäsin tätä työtä paljon. En tehtävien takia, vaan kielen takia. Suomi oli minulle vaikea. Kun tulin Suomeen, minulla ei ollut työtä. En tiennyt, mistä aloittaa. Kirjoitin monta hakemusta. Todella monta. Usein en saanut vastausta. Joskus sain kielteisen vastauksen. Se turhautti. Tunsin itseni pieneksi, mutta en luovuttanut. Kävin myös yrityksissä paikan päällä. Kysyin työtä. Joskus se oli noloa, mutta se auttoi. Eräänä päivänä sain kutsun haastatteluun. Olin hermostunut. Valmistauduin hyvin. Puhuin hitaasti. Tein virheitä. Mutta olin rehellinen. Sanoin, että haluan oppia. Että haluan työskennellä. Se oli tärkeää. Muutaman viikon päästä sain työn. Alussa kaikki oli vaikeaa. En ymmärtänyt kaikkea. Kysyin paljon. Kollegani auttoivat minua. He olivat kärsivällisiä. Nyt on toisin. Tunnen tehtäväni. Tunnen prosessit. Maanantai on rauhallinen työpäivä. Teen työn askel askeleelta. En kiirehdi. Lounastauolla istun kollegoiden kanssa. Puhumme yksinkertaisista asioista. Viikonlopusta. Suunnitelmista. Kuuntelen. Puhun, kun haluan sanoa jotakin. Iltapäivällä jatkan töitä. Huomaan, että olen varmempi. En täydellinen, mutta vakaa. Työpäivän jälkeen menen suoraan kotiin. Maanantai ei ole sosiaalinen päivä minulle. Se on valmistelupäivä. Kotona laitan lämmintä ruokaa. Syön hitaasti. Mietin hetken matkaani tänne. Aikaa ilman työtä, epävarmuutta. Sitten päästän ajatukset irti. Olen kiitollinen arjestani. Illalla menen aikaisin nukkumaan. Maanantai on löytänyt paikkansa elämässäni. Ennen sillä ei ollut. Nyt on. Huomaan sen heti. Tehtävät ovat samat, työ on sama, mutta olen varmempi. Kun asiakas soittaa, pysyn rauhallisena. En kiirehdi. Selitän asiat yksinkertaisin sanoin. Jos sana puuttuu, kierrän sen. Se toimii usein paremmin kuin täydelliset lauseet. Kollegani huomaavat sen. He auttavat minua vähemmän kuin ennen. Ei siksi, että olisivat epäystävällisiä, vaan siksi, että tarvitsen vähemmän apua. Se tuntuu hyvältä. Tiistaisin minulla on usein pidempiä keskusteluja. Ei suunniteltuja. Ne syntyvät itsestään. Joku kysyy minulta jotain. Vastaan. Sitten juttelemme lisää. Työstä. Pienistä ongelmista. Asioista, jotka juuri nyt ärsyttävät. Pidän näistä keskusteluista. Ne ovat tavallisia. Tauolla en istu hiljaa. Olen osa joukkoa. Kuuntelen. Sanon jotain. Joskus vain yhden lauseen. Mutta se sopii. Työn jälkeen en mene suoraan kotiin. Tiistait ovat pään tyhjentämistä varten. Vaihdan vaatteet. Menen lenkille tai liikuntakeskukseen. Liikunnan aikana en ajattele Suomea. En ajattele työtä. Liikun vain. Se on minulle tärkeää. Sen jälkeen olen väsynyt, mutta selkeä. Kotona syön jotain yksinkertaista. En tee mitään suurta. Siivoan vähän. Valmistelen asioita seuraavaa päivää varten. Tiistai-iltana en tee mitään erityistä. Ja juuri se on hyvä. Päivä oli jo tarpeeksi täysi. Menen nukkumaan ja tiedän, että keskiviikko odottaa minua. Keskiviikko tuntuu hitaammalta kuin muut päivät. Teen sinä päivänä töitä kotoa. Kun aloitin sen, olin epävarma. Ajattelin, että se tuntuisi yksinäiseltä, mutta niin ei ole. Keskiviikko antaa minulle rauhaa. Minun ei tarvitse mennä bussiin. Minun ei tarvitse kuunnella melua. Olen yksin itseni kanssa. Se tekee minulle hyvää. Aloitan työn. Tehtävät ovat samat kuin toimistossa. Sähköposteja, puheluita, pieniä ongelmia. Mutta kotona työskentelen keskittyneemmin, puhun vähemmän, kuulen oman ääneni. Se on joskus outoa.
Huomaan, kuinka varmaksi suomeni on tullut. Ennen en pitänyt omista lauseistani. Nyt on toisin. Kuulen ne enkä mieti enää. Keskiviikkona huomaan myös, missä olen vielä hidas. Missä pitää miettiä. Missä sana puuttuu. Kirjoitan nämä sanat ylös. En monta. Vain ne, jotka toistuvat. Tämä on arkioppimiseni. Tauoilla menen hetkeksi ikkunalle, katson kadulle, ihmisiä kulkee ohi, jokaisella on oma päivä. Minun päiväni on rauhallinen. Lounaalla syön yksin. Se ei haittaa minua. Nautin hiljaisuudesta. Ennen pelkäsin tällaisia hetkiä. En enää. Iltapäivällä jatkan työtä. Ilman keskusteluja, ilman melua. Olen omassa tilassani. Kun työpäivä päättyy, jään vielä istumaan. En nouse heti. Erotan työn ja vapaa-ajan tietoisesti. Olen oppinut sen. Keskiviikkona menen työn jälkeen usein kävelylle. En nopeasti. En kauas. Kävelen omalla alueellani. Näen tuttuja paikkoja. Se antaa kuuluvuuden tunteen. Sitten menen kotiin. Ilta on rauhallinen. Luen. Ajattelen. En tee mitään erityistä. Siksi keskiviikko on minulle tärkeä. Se tuo tasapainoa viikkooni. Torstai on viikon aktiivisin päiväni. Tunnen sen heti. Töissä on paljon menoa. Paljon tapaamisia. Paljon keskusteluja. Tiimissäni torstai on teemapäivä. Joka viikko on uusi teema. Joskus käytämme tiettyjä värejä. Joskus hassuja vaatteita. Alussa se nolotti minua. En halunnut erottua. Nyt vain osallistun. En täydellisesti, mutta rehellisesti. Se riittää. Teemapäivä keventää päivää. Se tuo liikettä. Työn jälkeen torstai ei ole vielä ohi. Torstai-iltapäivänä soitan melkein aina perheelleni. Se on vakituinen rituaali. Emme puhu kauan. Mutta puhumme säännöllisesti. Kerron viikostani. Työstä. Pienistä asioista. He kertovat kotona olevista kuulumisista. Nämä puhelut ovat minulle tärkeitä. Ne muistuttavat, mistä tulen. Ja ne näyttävät, kuinka pitkälle olen päässyt. Puhelun jälkeen tunnen oloni rauhalliseksi. Samalla minulla on yhä energiaa. Torstaina olen harvoin yksin. Tapaan ystäviä. Tai menen johonkin harrastukseen. Joskus menemme keilaamaan. Joskus vain istumme yhdessä. Torstai ei ole syvä päivä. Se on kevyt. Ei ole kyse suurista puheista, vaan läheisyydestä. Ja naurusta. Ja tunteesta, etten ole yksin. En mene kotiin kovin aikaisin. Mutta myöhemmin kuin muina päivinä. Kotimatkalla ajattelen usein perhettäni. Vanhaa elämääni. Ja nykyistäni. Molemmat kuuluvat yhteen. Torstai yhdistää nämä kaksi maailmaa. Siksi se on työviikkoni aktiivisin päivä. Perjantai tuntuu monille viikonlopulta. Minulle on toisin. Monet luulevat, että perjantai on äänekäs ja täysi. Minulla se on rauhallinen. Perjantai on yksi viikkoni rentouttavimmista päivistä. Ehkä jopa rentouttavin. Huomaan sen töissä heti. Kaikki sujuu hitaammin. Kellään ei ole kiire. Asiat, jotka voivat odottaa, odottavat. Pidän tästä tunnelmasta. Se vähentää painetta. Perjantai ei pakota minua mihinkään. Töiden jälkeen en mene kotiin. Minulla on vakaa rituaali. Joka perjantai menen Tähtitorniin. Se paikka on minulle erityinen. Siellä on hiljaista. Siellä on pimeää. Istun alas. Katson ylös. En ajattele paljoa. Meditoin. En pitkään, mutta tietoisesti. Hengitän rauhassa. Päästän viikon irti. Työt, keskustelut, äänet, kaikki jää ulos. Tähtitornissa tunnen itseni pieneksi, mutta en eksyneeksi. Pikemminkin rauhalliseksi. Tähdet muistuttavat, ettei kaikki ole tärkeää, että aika on suhteellista, että ongelmat pienenevät. Meditaation jälkeen kävelen hitaasti kotiin. Puhun tuskin ollenkaan. En kuuntele musiikkia. Nautin hiljaisuudesta. Perjantai-iltana en tarvitse mitään. En tapaamista, en häiriötä. Olen itseni kanssa. Perjantai sulkee viikkoni, ei kovalla äänellä, vaan hiljaa. Ja juuri siksi se on minulle arvokas.
Viikonloppuna kaikki on toisin. Samalla moni asia on tuttu. Olen jo kertonut sinulle, millainen vapaa päiväni on. Viikonloppu tuntuu samalta, mutta se tuo enemmän tilaa, enemmän mahdollisuuksia. Lauantaina minulla ei ole tarkkaa suunnitelmaa. Nousen myöhemmin. Annan päivän tulla. Joskus jään pitkäksi aikaa kotiin. Joskus lähden ulos. Hoidan asioita, joille arkena ei ole aikaa. Käyn ostoksilla. Siivoan. Huolehdin pienistä jutuista. Usein tapaan ystäviä. Ei sovittuna. Spontaanisti. Kävelemme kaupungilla. Istumme kahvilassa. Juttelemme. Joskus puhumme ei mistään tärkeästä. Se on mukavaa. Lauantaina päivä saa olla avoin. Sunnuntaina kaikki hidastuu. Sunnuntai on minun. Sunnuntaina käyn usein torilla. Pidän tunnelmasta siellä. Se on rauhallinen, mutta elävä. Ihmiset kuljeskelevat kojujen välissä. Ilma tuoksuu leivälle, marjoille ja kahville. Ostin tuoreita asioita, vihanneksia, hedelmiä, joskus kukkia. Juttelen myyjien kanssa, lyhyitä lauseita, ystävällisiä sanoja. Se on hyvää Suomen harjoitusta. Sen jälkeen menen kävelylle. Kuljen ilman päämäärää, mietin mennyttä viikkoa. Siitä mikä oli ja siitä mikä tulee. Sunnuntaina valmistaudun sisälläni uuteen viikkoon. En tietoisesti. Se vain tapahtuu. Illalla jään kotiin. Luen. Pohdin. Menen aikaisin nukkumaan. Viikonloppu ei ole seikkailu. Mutta se antaa voimaa. Se sulkee ympyrän. Ja näyttää, että arkeni on nyt ehjä. Kun kerron tämän, arkeni ei ehkä kuulosta erikoiselta. Ei ole suuria tapahtumia. Ei näyttäviä hetkiä. Mutta juuri se on tärkeää. Tämä arki kantaa minua. Ilman sitä moni asia ei toimisi. Tämän rytmin avulla voin oppia suomea. En luokassa, vaan oikeassa elämässä. Keskusteluissa. Pienissä tilanteissa. Tämän arjen kautta olen löytänyt ystäviä. Hitaasti. Ilman painetta. Yksinkertaisesti, koska olen läsnä. Tämän arjen kautta minulla on aikaa perheelle, puheluille, läheisyydelle myös kaukaa. Ilman rakennetta se katoaisi. Arki antaa tilaa myös liikunnalle, liikkeelle, keholleni. Se pitää minut terveenä, kehossa ja mielessä. Ennen minulla ei ollut arkea. Minulla oli vain päiviä. Tänään minulla on elämä. Se on rauhallinen. Se on yksinkertainen. Mutta se on vakaa. Ja juuri tämä vakaus auttoi minua asettumaan Suomeen.